Heipä hei! Tänään me otetaan taas mito matala työn alle. Ja meillä on kaksi ongelmaa, josta toinen tuli yhtäkkiä ja toinen on ollut nyt jo vuoden. Eli aloitetaan tällä. Voidaan päätellä pakkauksesta, jos siinä lukee SKF, niin hyvin todennäköisesti on laakeri kyseessä. Ja mä oon vaihtanut tuohon mitoon etulaakerit sekä takalaakerit jo kertaalleen. Ja viime vuoden keväällä, eli 25 keväällä, sain katsastuksesta hylyn sen takia, että oikea etulaakeri on väliä. Ja se oli vaihdettu alle vuosi aiemmin. Taisi olla jotain 8 kuukautta tai jotain. Että semmoinen oli laakerin käyttöikä. Siinähän kävi niin, että sehän oli Febi Bilsteinin laakeri, jonka mä hommasin Motonetista, koska se piti saada pikaisesti. Ei ollut aikaa odottaa. Ja muuta ei nyt siinä ollut. Eli se oli niin hyvä tuote se. Sinänsä mielenkiintoista ja katsotaan tuosta, että mitä sille oikeastaan on käynyt, miksi se oli väliä. Mä huomasin itsekin, että siinä oli välystä. Ja katsuri hylkäsi sen sitten. Tämä toinen, niin paljastetaan tuossa myöhemmin. Se tuli ihan yhtäkkiä, niin kuin yleensä viat tulee yhtäkkiä, mutta se tuli ja siihen oli helppo korjaus. Se on tossa. Se näytetään viimeksi. Mutta lähdetään nyt ensin katsoa tätä laakeria. Ja mä nyt itse asiassa sen verran tästä yhden alkukommentin annan tästäkin laakerista, kuten myös sitten Febi Bilsteinista. Tarvikevalmistajilla ei ilmeisesti ole käsitystä, vaikka tuo laakerin koko on oikein, niin tarvikevalmistajilla ei ilmeisesti ole käsitystä, minkä kokoinen vetari Alfa Romeo Mito WV:ssä on. Tää sokka käy kyllä, mutta tää vetarin päätymutteri on tässä SKF:ssäkin liian pieni. Mä uusiokäytin viimeksi sen vanhan, johtuen siitä, että mulla ei ollut siihen laittaa oikein kokosta. No, nyt mä olin kaukaa viisas. Aito alkuperäinen Alfa Romeo vetarin mutteri, ja tosta kun katsotte, niin eipä siinä ole kahta kysymystä, että sehän on aivan liian pieni tää tarvike. Se vaan laittaa mietityttää sitten, että onko tämä laakeri, vaikka tämän ulkomitat on samat, niin onko se kuitenkaan tehty QV:n niin sanotusti voimille, vaikka ei me nyt puhuta mistään isoista voimista, mutta koska siinä on paksummat vetarit kuin normaalissa ja mahdollisesti viiliä muualle tää käy puntoon ja niin päin pois, niin kelpaako nämä edes ollenkaan? No, nyt meillä on SKF-tuote, sen pitäisi olla hyvä. Ne on yleensä ollut ihan hyviä. Ne Alfan OEM:tkään ei noissa laakeripuolella ole ollut mitään. Kyllähän ne nyt kestää siis 100 tonnia. Takalaakerit ei ole kestänyt kuin 50 tonnia noissa. Etulaakerit on kestänyt ainakin sen 100 tonnia. Ja tossakin oli alkuperäinen laakeri vielä edessä ja se oli kestänyt sen 160 tonnia. Kunnes se vaihdoin ja nyt tää kesti sitten joku tyyliin 5 tonnia toi Febi Bilstein. Mut ei siinä. Nyt lähdetään katsoa, että mikä siinä laakerissa oikein, mikä siinä niin on hajos. No niin, tervetuloa vaan tänne Eku Helsingin työpajalle, ja laakerin vaihtoon tarvitaan nosturi, joten nosturi on. Tehdään tää inhottava homma, eli vaihdetaan se. Mä en pidä noista etulaakereiden vaihdosta yhtään, koska ne on aina sitä prässäämistä. Toivottavasti tää lähtee nyt helpommin irti, koska tää ei ollut niin kauan. Takalaakerithan on hyvin helppo. Nehän vaihtuu vaan käytännössä polttaamalla. Ne on miellyttävä tehdä, mutta aina nuo vetarilliset etulaakerit, niin ne on perin ärsyttäviä. Mutta tässä mä nyt huomasin heti, että tämä kamera rupeaa kyllä ylikuumenee aika rajusti tästä autosta, ja se johtuu siitä, että tuolla on aivan hirveä keli ja tämä auto näyttää tältä, joten me joudutaan kyllä pesemään tää ihan ensiksi. Nyt se olisi pesty. Nyt kelpaa katella, ja kamerakaan ei välttämättä sula enää tuohon aivan järkyttävään maalipintaan.
Siinä näkyy napamutteri. Ennen kuin me lähdetään siirrottaa sitä, niin mä otan tästä jarrusatulan irti, levyn irti. Jätetään toi jarrusatula roikkuu tohon. Joo. Mä katon nyt sen, että vaihaks mä ton paikallaan. Mulla on kyllä toi ulosvetosarja, jolla saa ton laakerin vaihtuu paikallaan. Jos ne on tiukasti, niin ne on vähän onnettomia. Eli silloin me irrotetaan niin kuin viimeiskin koko toi huvi ja me lyödään se tohon prässiin. No, katsotaan miten edetään. Sitten se alkaa lähteä. Satulan pultit, nää E16, kun tää on Brembo. Sitten otetaan tuolta vähän tukea jarrusatulalle. Sitten näissä on fiksut nämä mutterit, ei ole sellaiset porsivat mutterit. Siinä meillä on napa. Niin, mä en nyt muistanut näyttää sitä väljyyttä, enkä mä sitä tästä nyt saa esille. No, kyllä mä tunnen se. Siinä on välys. Laakeri on tossa takana. Ei me oikeastaan tarvii muuta purkaa, kun vetari otetaan tuolta sitten seuraavaksi pois. Ja sitä varten niin täytyy tuo alapallo ainakin ottaa irti. Tämähän ei ole kauhean monimutkainen irrottaa kokonaankaan. Ne on noin 2 iskarimutteria, alapallo, vetari ja raidetangon pää. Siinä. Eli siksi ei kannata ihan hirveästi äheltää sen kanssa, että otat kuitenkin alapallo, jotta sä saat vetarin irti ja sitten sä pääset sinne holkkisarjan kanssa. Kyllä mä taidan ton kiskasta kokonaan pois. Miksi ei? Tähän väliin pieni katselmus. Nythän tässä on irti raidetangon pää. Apsianturia mä en saanut irti, mutta mä otan sen nyt sit kokonaan ja mä otan pöydällä sen. Se oli viimeiskin vähän tiukka. Iskarin nämä mutterit on irti, mä jätin ton toisen vaan siihen hollille. Se lähtee siitä, mä vähän kannattelen tolla. Tässä kohtaa ei vielä suurta merkitystä. Ja sitten oikeastaan ei ole enää kuin tämä. Täytyy siis vähän levittää tosta, niin sitten se lumpsahtaa sieltä pois. Sitten meillä itse asiassa on. Tämä vetarihan on siis ihan täältä irti jo. Eli ei meillä ole sitten enää mitään muuta. Laakerihan näkyy tuolla. Se on tuolla. Tästä me nyt ei vielä nähdä mikä sitä mättää, mutta joku sitä mättää. Kohta me nähdään ehkä. Tässä kun nyt katsoo tätä, niin tämähän on ihan oikeasti väliä tää laakeri. Tää on ihan rehellisesti väliä. Näkee tuolta välistä. Tuolla menee se laakerin ulkokehä ja sisäkehä välinen, niin siellähän se välys on. Laakeri on pesässä ihan oikein, mutta se on vaan väliä. Eli mitä tästä nyt voi sanoa? Laakeri. Ruvetaan ottaa sokkaa irti ja puristetaan tuolta toi laippa irti. Tai oikeastaan tehdään se ensiksi, sitten puristetaan tuo laakeri ulos tuolta. Nämä prässihommat vaatii aina vähän kekseliäisyyttä, että saa niinku
oikealla lailla tulemaan tuo. Tästä se kyllä lähtee tulemaan, se liikahti jo. Mut meille jäi nyt toi kehä tonne. Ja syy miksi se jäi tonne on nyt se, että tää on niin uusi laakeri, että ei se ollut kerennyt tonne jämähtää edes vielä. Mut joo, tää helpottaa, koska nyt me vedetään tää pakka kokonaisuutena täältä. Tuolla on siis toi sokka. Otetaan se pois ja painetaan tonne päin. Tää menee huomattavasti perinteisemmillä keinoilla, eli isolla holkilla alapuolella. Ja tästä nyt löytyy tämmönen sopiva klunssi, jolla pääsee painaa suoraan tuohon. Ja sitten me vaan vedetään sitä. Pum! Se tuli sieltä. Tää oli siis todella helppo. Ne yleensä ruostuu. Niin tämähän tuli siis niin kuin ihan kokonaisena laakerina, mikä on äärimmäisen harvinaista. Eli meillä on toi laakeri tässä ja näissähän on asennussuunta aina oleellinen, jos ei ole selvää. Tämä muovinen tän alla on se APSin magneettikehä, joten se tulee aina tänne. Korjaan, se tulee tänne puolelle, koska APS-anturi on tossa. Se, että miksi tää nyt sitten on väliä. Tää on jopa tässä ihan ok. Tänään voisi hajottaakin toki. Se vähän niin kuin itse hajosi jo tossa. Prässäsin, mutta ehkä me mielenkiinnosta vähän jopa hajotetaan sitä. Noniin, sieltä lähti. Täällä on rasvat. Ihan ok. Ihan prima rasvat. Joten senkään syystä tää ei ole välistynyt. Kaikki kuulat on ihan ok. En mä tiedä, sanokaa tuolla kommenteissa. Mä en nyt suoraan sanottuna keksi, miksi tää on väliä, mutta kuten näitte, se on väliä. Tää on ihan priiman näköinen. Mielenkiintoista. Se on siinä. Takaisin paikoille. Sitten Mr. SKF. Tuossa mulla oli vaan oikeanlainen hylsy tähän orkkismutteriin. Tässähän on, no ei se näy tässä, mutta tosi kaponen pitää olla tää reuna. Ei mahu sellainen perusvoimahylsy kiristämään tätä. Se ei mahu yksinkertaisesti sen napaan. Pitää olla tämmönen ohut seinä. Mä löysin tällaisen, no näköjään Bakhon valikoimasta, niin löytyi viimeksi tämmönen oikeanlainen, että saa se momenttiin se mutteri. Käytin sitä viimeksikin kyllä, mutta tässä on nyt se OEM-mutteri. Sitten meillä on tää sokka ja sitten meillä on tää, millä me ei tehdä yhtään mitään, eli tää liian pieni napamutteri. Hyvä. Nyt on itse laakeri. Ja sama juttu, meillä on toisella puolella peltinen, toisella puolella tää muovinen. Eli tää tulee näin päin. Ja tää on nyt sitten SKF ja nyt on merkinnät Italia A. Se on hyvä merkki, italialainen auto, laatu italiaiksi. Kaikkihan on sitä mieltä, että Italiasta tulee kaikki toimiva. Niin toikin on nyt sieltä. Nyt mun ei tarvi normaalisti, me joudun putsaa aina näitä sisäreunoja, koska sinne on kertynyt niin paljon ruostetta. Tänne ei ole, mä laitan sinne pikkasen rasvaa ja prässään paikoille. Tässä on tärkeää nyt, että me prässätään oikein kokoisella ulkokehällä, eli ei tällä, vaan me etsitään holkki, mulla on tuolla oikeitkin holkkeja, niin tästäkin muuten huomataan, että kummassa puolella on magneetti. Toi jää kiinni tohon, täällä ei jää. Niin
oikein kokoinen holkki, joka on tämän ulkokehän kokoinen. Sitten kun me prässätään toi, no se tulee tuossa vastaan, mutta kun me prässätään toi napa tuohon kiinni, niin sitten me taas vedetään, tuetaan tätä sisäkehää, ettei pääse käymään sitä, että se samalla kun mä työnnän tota pihalle, niin se työntää ton sisäkehän pihalle täältä. Just niin kuin mä näytin tässä, niin mä räjäytin tämän. Siinä pitää aina olla varovainen, mutta perusjuttu. Nyt mä etin sopivan holkin tohon. Siitähän se löytyi sopiva. Nämä on ihan oikeita holkkeja. Se snadisti millin pienempi, ettei se jää tuonne jumiin, koska me joudutaan painaa tuo käytännössä tuonne ihan pesän pohjaan asti. Kyllä nyt. Kyllä se on. Se on pohjassa. Se näkee aina sitten tuosta, että ton sokan pitää mahtua hyvin. Mun mielestä se menee sinne. Laitetaan se sokka paikoilleen. Ja tähän jätetään toi kolo tuohon napsianturin kohdalle. Tätä voi vielä liikuttaa tässä paikoilla, jos on tarvista. Mutta se on jo ihan hyvin. Napsianturi menee siitä. Eli se on noin. Nyt meillä on seuraavana tuolta. Eli meillä on seuraavana tää navan painaminen paikoilleen. Ja tää pitäisi painaa pohjaan. Ei pelkästään nyt paineta tästä, koska sitten tämä rupeaa painamaan tätä sisäkehää pihalle. Eli meidän täytyy löytää holkki, joka on ton sisäkehän kokoinen. Mä haen tuolta holkkivarastosta taas. Sieltä löytyy oikein kokoinen holkki. Eli et se ottaa tuohon sisäkehän metalliin, koska sitä vasten me painetaan, eli se tulee näin. Ja sitten meillä tulee toi. Ja sitten tulee hän. Tän pitäisi mennä nyt ihan tästä kevyesti. Ja se on nyt pohjassa. Me nähdään se tuolta, että siellä se on pohjassa. Pikkasen rasvat vielä uutuuttaan jäykistelee, mutta muuten tää on niinku paikallaan nyt. Sama välystesti. Nyt ei kyllä ole välystä. Made in Italy. Sitten me aletaan laittaa kasaan. Eli tää plunssi lyödään takas tohon. No niin, sit me laitettiin toi takas tonne alapalloon, painettiin vaan, se naksahti sinne. Nyt me laitetaan vetari tänne takas. Se tulee sieltä, se ei tarvitse osua booreilleen, niin se on siellä. Ja raidetanko takaisin. Tuolla on semmonen 6-kulma tuossa raidetangossa sitten, jolla pidetään vastaan. Aina sitä ei oo tai se porsii, mutta mulla on tää raidetangon pää on kanssa vaihdettu tuossa aikalla. Olisiko nyt ollut vuosi sitten tai 2, niin se on sinänsä. Tuohon tulee napamutteri. Mutta me aletaan nyt kiristää näitä, eli tuolta alapallo, raidetangon pää, iskarit. Nopeasti momentit näihin. Iskarin yläpään pultit. Isolla avaimella 120 newtonia, koska näiden pysyvyys on tärkeä ja nämä on isot pultit. Noi pienemmät, ne menee, mä laitoin nyt ton 80 ton alapallon
pienemmällä avaimella ja raidetangon pään 70. Näin. Sitten mä löin tonne apsihanturin johdot vedin jo paikoille ja liittimen tuolta kiinni. Ja sitten me vähän naputetaan muovivasaralla se tonne takas sisään. Ja sitten meille tulee siihen vielä mutterivarmistus, mikä siinä olikin. Ja nää nyt ihan vaan käsikireydelle pienellä avaimella. Mutta vaan pitää sitä paikallaan. Sitten me lyödään tää peltikäikäle. Jarrukilpi tää vissiin virallisesti on, vaikka tää on tähän tämmönen onneton tässä mallissa. Sitten levy. Ja noin, mitkä pitää levyn paikalla, ja näähän toimii samalla tässä mallissani vanteiden ohjaimena. Ei sovi kaikkien tarvikevanteiden kanssa, kun niissä ei ole sitä koloa siinä. Levyt on ihan hyvässä kunnossa, vielä pieni ura. Taakse mä oon uusinut levyt, mutta huomaan, että voin näyttää tästä kohta, niin jarrupalat kyllä alkaa olla aika loppu. Tässä on Ferodon palat ja sen takia mä haluan käyttää ne loppuun ihan loppuun asti. Ja ostan varmaan samanlaiset Ferodot siihen. Ne on kalliimmat kuin normaalit, mutta ne on ihan pirun hyvät. Ei kannata hyviä jarruja ja isoja satuloita pilata huonoilla paloilla. Niin, jos tosta mitään näkyy, niin siinä ei montaa milliä ole enää pintaa. Kyllähän ne meni. Sitten nämä Brembon käyttämät E18 kiinnitysmutterit. Nämä on nyt teräkseen kiinni, eli tässähän on teräksinen pyöränapa ja tuossa on teräksinen myöskin toi. Tää on varmasti alumiini, mutta toi Brembon sovitekappale. Et jos silloin kun kiinnitetään alumiiniin, niin jos on kaikki alumiinia, niin kuin hipoautoissa on, niin silloin näiden momenttien kanssa pitää olla varovainen ja olla aika tarkka. Mutta satulat yleisesti isoon momenttiin, mä käytän tässä nyt sitä reilu satasta. Tää alkaa olla voiton puolella. Näytän vielä tosta ton. Eli mä otin tosta keskiön, Alfa Romeo keskiön pois ja tosta mä kiristän sen sitten. Otetaan tähän vielä semmonen tarvikeosa kiukku. Tän piti olla hyvälaatuinen tarvikeosa tän pohjapanssarin. Okei, onhan se siinä nyt ollut jo toista vuotta. Ja tää on aika matala. Täältä on lähtenyt jo yksi palane. Täältä mä nyt niputin uusiksi nää kiinni, kun tää nyt oli haljennut joka suunnasta. Tässä on just se, että mitä muovia ne käyttää. Tää on ihan tällaista, kun mä käännän tätä vähän, niin kuuluu raks. Se menee poikki. Ja tää oli vielä mainostettu, että tää on hyvälaatuinen. Eikä tää itse asiassa istunut oikeastaan. Tästä ehkä nyt vähän näkee, niin tää ei ole tehty näille Mito QV:n näille reunasuojille, vaan jollekin muulle. Et kyllähän se nyt voi sanoa, että vaikka ne tarkisti siellä sen sopivuudenkin, mikäli verkkokauppa nyt olikaan, niin kyllähän se nyt tavallaan sopii vähän sinne päin. Niin joo, kyllä se on seuraavaksi täytyy ostaa se Alfa Norkis. Se ei ole mikään huippu sekään, mutta se johtuu lähinnä siitä, että tässä ei ole oikein keskellä mitään kannatusta, mutta siksi tämä jää aina meinaa jäädä tälleen lörpölleen tästä keskeltä.
Tässä ei ole niinku mitään. Niin se on vähän huono, mutta se joustaa paremmin. Tää on tosiaan tämmöstä ihan raks muovia. Joo. No, tulipahan sanottua. Nyt te otetaan vaan auto alas ja onpa puhas. Ei raskis mennä ajaa ollenkaan. Ja kiristetään napamutteri. Tuolla on sanottu, että se olisi 266-29, oliko 4. Eli me puhutaan aika merkittävästä momentista, joten käännetään pitkälle. Laitetaan vaikka 280. Siinä olisi 280. Joo. Lähtee koko auto liikkeelle. Siinä. Uskotaan siihen. Anne. Se välys tuntui aiemmin ylä-alasuunnassa. Ja nyt on timmi. Ei liiku mihinkään. Joo. No niin. Siinähän se tuli korjattua ja nythän siinä ei ole välystä sit yhtään. Aivan priimatoi. En tiedä mikä sitä laakeria vaivasi. Muuta kuin että se olisi ollut välykseni heti lähtöönsä, mutta en osaa sanoa. Kertokaa kommenteissa, jos tiedätte. Mutta nyt se on hyvä. Nyt mun toivottavasti ei tarvitse koskea noihin laakereihin enää. Mä oon ihan kypsä vaihtaa niitä jo. Valitettavasti tuolla toisella puolellahan on myöskin Fevi Bilsteinin laakeri, mutta ei ole välyksellinen. No, aika näyttää. Lähdetään katsoa sitä toista juttua, mikä oli sitten ja mikä tossa tuli, niin korjattiin samana iltana vielä. Mennään sitä katsoa vielä. Sitten toisena me korjataan tästä tänään tullut ongelma. Vaimo oli sillä ajamassa ja kuulemma puhallin ei enää toimi. No, puhallin toimii, mutta se toimii vain 4-asennossa. Katsotaan, kokeillaan vähän. Ykkönen. Ei mitään. Kakkonen. Ei mitään. Kolmonen. Ei mitään. 4. Puhaltaa täysiä. Eli on aika tyypillinen vika. Ja mä oon melkein varma jo viasta. Ja kävin sen takia jo ostamassa siihen osaan. Tää on nyt Motonetin tarvikeosa. Tää ei ole niin kauhean kriittinen auton toiminnalle, etteikö uskaltaisi ostaa, mutta kyseessä on tuo puhaltimen vastus. 30 € taisi olla tää hinta. Joo. Eli aika helppo fiksi, jos ja kun se sillä korjautuu. Tuo puhallinmoottori on täällä alla. Tästä lähtee tää pohjamuovi irti. Yleensä tässä joutuu tekemään mitä vaan, tässä joutuu aina irrottaa hanskalokero. Mutta mä yritän nyt ensiksi ihan tosta, että jos mä pääsen tuohon käsiksi siihen alapuolelle, tämän pitäisi olla kaiketi alapuolella tässä, niin vaihtaa sen sieltä. Mä tuon ton kamerasta lähemmäs, kun ollaan siinä, niin mennään kurkkaa sitä. Sen pitäisi sijata täällä hanskalokeron alapuolella, ja täällähän on vaan tämmönen pahvi, joka lähtee irti ihan muistaakseni suht iisisti. Joo, kyllä se olikin niin, että tosta pitää poistaa ensiksi tämä muovi sivusta.
Sitten sen jälkeen päästään käsiksi tähän nastaan. Täällä ei itse asiassa ollut yhtään ruuvia, vaan täällä on 2 nastaa, tällaista vedettävää vaan. Eli 2 tollasta nastaa siellä. On siellä vielä 3. Noin. Se oli vähän erityyppinen. Sama periaate, isompi. Tän pitäisi lähteä irti ihan niin, että tässä ei ollutkaan ruuvia, vaan täällä on nämä reunat, nämä klipsut. Niitä painetaan ja sitten vedetään tonne päin. Kyllä se sieltä lähti. Mä otan tosiaan tämän koko höskän alas, niin ainakin voidaan sanoa, että on se aika tummunut. Hapettumaa. Sitten me otetaan tosta irti toi liitin. Sen olisi toki voinut ottaa ennenkin irti, mutta me otetaan se nyt. No, se on hyvin samannäköinen. Se on hyvin samannäköinen. Jotkut tosiaan vaan puhistaa näitä liittimiä ja tätä koko korttia, mutta mun käsittääkseni se on vaan tekohengitys. Se toimii hetki ja sitten se lopettaa taas toimintansa. 30 osa ei kannata kauheasti muuta tehdä kuin vaihtaa. Tähän sen takia toimii tuolla 4-asennolla pelkästään, että silloin se toimii ns. Täydellä virralla. Kaikki muut 1, 2, 3 asento tuossa, niin se rajoittaa sitä virtaa. Tässä ei ole mitään logoa valmistajasta. Rajoittaa sitä virtaa ja sen takia se 4 vaan toimii, koska tuo vastuspuoli on kärähtänyt siitä. Laitetaan tuo uusi osa paikalle ja tää lähtee. Tiedätte kyllä minne. Eli roski. In the bin. Sama juttu, se vaan naksautetaan tonne paikoille, eli laitetaan tonne. Naks. Sinnehän se meni. Sitten laitetaan piuha takaisin paikoilleen. Sitten me kokeillaan. Nolla. 1 puhaltaa. 2 puhaltaa. 3 puhaltaa. 4 puhaltaa. Se oli aika helppo vika löytää. Eli tää oli nätti pieni korjaus. Ja meillä toimii kaikki. Puhallinnassa 1, 2, 3 ja 4. Helppo korjaus. Mitä tää vei? 10 minuuttia. Tämmönen 1 sähköosa. Tässä ei tosiaan ole Alfa Romeo logoja. Tää on ilmeisesti ollut jopa niin huono osa, että valmistaja ei ole edes kehdannut laittaa omaa nimeä tähän. Eli tää hyvin todennäköisesti on tarvike ennestään jo. Se on semmonen, katsotaan kauan toi kestää ja nyt se ainakin toimii. Se on nopea vaihtaa uusi, jos tarvii. Siinähän tuli nyt ne hommat tehtyä. Nyt voi mennä taas hyvällä mielin katsastukseen, se on kohta edessä. Ei tuu valittamista enää väljestä laakerista. Ja puhalin toimii. Jos me nyt halutaan vielä spekuloida tätä asiaa, että mikä tässä laakerissa, vaikka mä dumasin tämän tietyillä termeillä tämän laakerin jo, niin mietin sitä, että on siinä teoriassa sellainen mahdollisuus, kun nämä nyt on kaikki tällaisia kaksosasia sisäkehältään, että vaikka se oli painettu ihan tiukasti, niin pieni mahdollisuus sille, että se napamutteri, kun se oli vanha, niin jos ei se mennyt riittävän pohjaa, vaikka se täytti sen lähes 300 newtonia, niin se napamutteri, eli siihen ei väliäksi, että näis lähtenyt aukee, jolloin tästä tulee välyksellinen. Et aikaisemmista kommenteista huolimatta, niin ei nyt heitetä kirvestä kehää vielä ton valmistajan suhteen, mutta kyllähän se myöskin on niin, että jos sä otat tunnettuja hyviä merkkejä siihen kyseiseen osaan, niin
kyllähän sä varmemmin saat täysin toimivaa. Ja SKF on kyllä loakereissa ollut hyvä, vaikka jotkut on sanonut niissäkin, että toi nyt oli Italiassa valmistettu ja se Akerto kaupungin. Mutta niissäkin on ollut joskus vähän heikkolaatuisia osia ja sielläkin valmistetaan osittain osia Kiinassa. Mutta ei ihmetellä sitä sen enempää, se on mikä on, se toimii kaikki hyvin. Katsotaan mitä nyt keksitään sitten seuraavalla kerralla. Tuleeko lisää vikoja? Pyrin tietenkin näyttämään ne korjaukset ja olisi vielä paljon materiaalia itse asiassa muutakin, joka on vähän niin kuin odottanut aikaa. Mitä voisi täällä hyvin näyttää? Jos huomaatte, mulla on uusi F-tähti. Se ei tarkoita sitä, mitä se ehkä voisi ajatella tarkoittaa, vaan se on Futuresin oman brändin logo. Jos teitä kiinnostaisi muuten yleisesti kuulla näistä yrityksistä, Futures, Eku Helsinki, Drive Motion, niin kirjoittakaa tonne alle, että jos teitä kiinnostaisi tällainen, että esiteltäisiin vähän harvinaisempia veritysosia. Niitä on. Jees, mutta jatketaan nyt ensi kerralla sitten taas ja katsotaan mitä silloin tehdään sitten. Moro!